on hädässä. 2-3. Ikävalko on sitten tässä vaiheessa kolmospaikalla ja katsotaan Sami kirjoitellut mitä, eli kärkikuljettaja Sami Nousiainen on keski-ikäinen tukkirekan kuljettaja Lahes, edustaa Kalkkisten urheiluautoja. Eka kisa kuskina IV-huolto Fordilla liikkeellä. Alentran Sajopojat on IV-huolto Summanen hänellä kilpailijat sitten näkee, onko hieman pahassa paikassa tuolla. On siellä kuplaliput, että kyllä kilpailijoilla tieto tuosta kokkareesta on ja viisaasti hienosti sieltä otetaan sitä vauhtia pois. Eli tästä jatkaa Nousiainen numerolla 12, Klemettilä ja numerolla 19 Ikävalko. Siinä oli keräilyä.